Eli ennen kuin mä päästän teidät katsomaan ton My Dayn, mä selitän vähän tästä leiristä enemmän. Eli mä oon täällä 2 viikkoa mun seuran kanssa. Täällä on meitä ehkä 20 urheilijaa ja valmentajia tai huoltajia. Ja siis me ollaan täällä Los Policesissa Fuengirola-alueella Espanjassa. Ja me ollaan hotellissa nimeltä Nurjasol. Tämmönen huoneistohotelli, että meillä on täällä keittiöt ja sitten pesukoneet ja kaikki semmoiset itse. Että me tehdään ruuat kaikki itse ja silleen. Ja mulla on siis aina 3 treenipäivää, jossa on 3 treenit joka päivä. Sitten mulla on aina 1 vapaapäivä välissä ja sitten taas 3 treenipäivää, vapaapäivää ja niin edespäin. Ja. En mä tästä tiedä nyt niinku. Tosta My Daysta nyt selviää aika paljon, mitä me täällä tehdään. Sillä, että mun ei kannata tässä höpöttää enempää, sitä paitsi mun pitää kohta lähteä itse hieroille, koska nyt on vapaapäivä, mulla on hieronta. Itse asiassa varmaan ihan kohta, että päästän teidät katsomaan My Dayn. Mikä sponsor? Kuitenkin se oli Juhan mielestä vaan niin kylmää tsemppiä. Hyvin cool! Elikkäs, meillä oli juuri aamutreenit. Moi! Ne oli kyllä semi-rennot, mutta meillä on tänään vielä 2 treenit, niin nyt kastuhousut. Monet meillä on meidän seuraavat treenit? Joku yli 2. Niin, meillä on 2 seuraavat treenit. Nyt kastu kyllä housut, mutta ei haittaa. Art on, todella art. Tulin parvekkeille kuvoon. Täällä on hienot maisemat. Mutta siis meillä on 2 vissiin treenit seuraavat mun kentällä. Ja meillä on tässä nyt aikaa, vapaa-aikaa. Voitais mennä käymään tuolla autoilla ehkä. Ja syödään jotain. Aurinko paistaa mun silmiin. Me olemme nyt lähdössä altaille uimaan. Ja kello on vasta 10:37. Lähdetään kyllä altaalla käymään uimassa nyt jotenkin. Soitellaan myöhemmin sitten. Tää on jo 3. Joo, kerrotaan. Joo, moi moi! Tässä on sitten suolaa. Lähdetään kentälle nyt treenaan. Moi!
Mun jalat on ihan poikki ja nyt me lähdetään palauttelemaan meidän jalkoja uimaan ihan kohta. Ja sit mulla laitetaan jäätä mun penikoihin, on ihan kipeät, sit siellä laitetaan tälle hevoslimenttiin varmaan. Huomenna on vielä rankemmat treenit, että mä menen laittaa bikinit päälle. Mä ostin uudet bikinit. Täällä taas. Uudet bikinit, upeat. Se vähän kastu. Mä lähetän Juu. Siitä saattaa lisäyspaketti. Siinä on keitetty niinku lisäksi, niin Julianakin laittaa tosta vähän lisää. Ota sieltä en. Menikö tää päälle? Joo. Eli me mennään taas treenaa. Yllätys, yllätys. Mutta oikeesti me mennään vaan pelaa futista rannalle. Se on meidän palauttava treeni. Onko se taitava? Mäkin on taitava. On tosi taitava. Mä oon aina hiekkaa. Kattokaa mun jalkoi. Kyllähän tän hiekkaa. Oli kyllä tosi kivat futist treenit. Niitä oli hyvä. Varsinkin se kun Mikke hyppäsi vittu päälle, näittekö se sen? Joo. 90 senttinen. Eikö tuo 190 senttinen hyppää niskaan, niin kyllä se vähän kirpasee. Joo. Kello on nyt tasan 8 ja olemme takaisin hotellilla. Noiden treenien jälkeen me käytiin vielä kaupassa. Tänään on ollut 3 treenit. Mutta ei kauhean rankkoja, paitsi päivän treenit. Siellä tuli jalat kipeäksi. Kun mä sain sitä linimenttiä, niin mulle ei penikatkaan enää kipeät. Jee. Mutta mitäs mä oon täynnä hiekkaa ja mä ajattelin, että menen suihkuun. No et sä kyllä mene. En mä kyllä varmaan mene niin. Enkö mä varmaan tee tänään mitään ihmeempiä. Me varmaan mennään kohta nukkumaan. Mä alat ruurheille. Lähdimme viemään roskat. Näin viet roskat tutoriaali alkaa tästä. Näin. Juliana ei ole koto. Se oli hauskaa. Mä en tiedä, näkyykö täällä nyt yhtään mitään. Mutta mä voisin lopetella tänne mun My Dayn tänne hienon maisemaan. Ihailkaa sitä. Mutta me lähdemme nyt nukkumaan. Että moikka!